Anonyymien alkoholistien 12 askelta. Ensimmäinen myönsimme, että olimme voimattomia alkoholin suhteen, että elämästämme oli tullut hallitsematonta. Toinen aloimme uskoa, että meitä suurempi voima voisi palauttaa meidät järjestäjällemme. Kolmas päätimme luovuttaa tahtomme ja elämämme Jumalan hoitoon sellaisena kuin me hänet käsitimme. Neljäs teimme pelottomasti perusteellisen moraalisen inventaarion itsestämme. Viides myönsimme Jumalalle, itsellemme ja toiselle ihmiselle puutteidemme tarkan luonteen. Kuudes olimme täysin halukkaita antamaan Jumalan vapauttaa meidät kaikista näistä luonteen puutteista. Seitsemäs pyysimme nöyrästi häntä vapauttamaan meidät puutteistamme. Kahdeksas teimme luettelon kaikista niistä, joita olimme loukanneet, ja olimme valmiita hyvittämään sen heille. Yhdeksäs korvasimme suoraan niin monelle kuin pystyimme aiheuttamamme vahingon, paitsi silloin, kun sen tekeminen olisi vahingollista heille tai muille. 10. jatkoimme henkilökohtaisen inventaarion tekemistä, ja kun olimme väärässä, myönsimme sen välittömästi. 11. pyrimme rukouksen ja meditaation avulla parantamaan tietoista yhteyttämme Jumalaan, sellaisena kuin me sen ymmärsimme, ja pyysimme häntä vain ilmoittamaan meille tahtonsa meitä kohtaan ja antamaan meille voimaa sen toteuttamiseen. 12. saatuamme hengellisen heräämisen näiden askelten seurauksena pyrimme viemään tätä sanomaa muille alkoholisteille ja harjoittamaan näitä periaatteita kaikissa asioissamme.